Isoin asia, mikä täällä jotenkin on sykähdyttänyt, on siis ihmiset. Itä-Pasila on loistava työpaikka tämmöiselle harmaalle virkamiehelle. Tässä paikassa yhdistyy kaikki, mitä mä urbaanilta kaupunkiympäristöltä kaipaan. Pasila luomussa semmoista niin kuin, mä en oikein tiedä, vähän semmoista taianomaistakin fiilistä. Itä-Pasila on tällaiselle kulttuuritanttaille aika tuttu paikka jo 80-luvun alkupuolelta. Mulla tulee mieleen itse asiassa semmoinen peli kuin Final Fantasy 7. Ja nykyisin käyn teatterissa, käyn Triplas-leffassa, Mäkelän rinteessä uimassa. Tää on tosi hyvät urheilupuitteet täällä Itä-Pasilassa. Mä oon itse siitä tosi kiitollinen. Itä-Pasila on niin paljon mainettaan parempi. Täällä on aika paljon puistoja, tai itse asiassa tosi paljon. Ja jos haluaa ihan metsään, niin sitten tuonne keskuspuistoon siis kävelee 10 minuuttia. Hesakappo oli nuoren poikana koko kesä ja vuoden kohokohta. Ihmisiä eri taustoista, eri kulttuureista. Mä oon työskennellyt 10 vuotta liikenteen parissa ja Itä-Pasilahan on yksi liikenteellisesti helpoiten tavoitettavissa oleva paikka. Kaikilla kaduilla on kaunista taidetta. Nämä on hyvin tehty vielä, näitä kunnioitetaan, näitä ei pilata millään tavalla. Kesällä sit voi viettää vaikka juhannusta tuolla velodromin huudeja. Siellä on se semmoinen kuppula ja sieltä sitten voi paistatella sen auringonlaskun ja nousunkin, jos vaan jaksaa valvoa. Pasila on pop. Ja voin sanoa, että en ole koskaan ajatellut tänne muuttoon.